Morjes ja tervetuloa Happy Anglerin vaappukouluun jaksoon numero 2. Tässä jaksossa käydään läpi erittäin tärkeää asiaa, eli miten ne solmut tehdään siihen vaappuun ja missä tilanteessa käytetään lenkkisolmua ja kiinteätä solmua. Lisäksi käsitellään myöskin leikareita ja leikarin merkitystä vaapun uintiin. Jotta tämä asia tulisi selväksi, niin me voitaisiin demonstroida, mistä on kyse. Eli leikari on tämmöinen hyvin perusvarma toiminnaltaan ja moni vaappu ui ihan hyvin leikarilla. Se idea, miksi tämmöistä leikaria pitää käyttää, on ensinnäkin se, että on paljon helpompi aina avata tämä lukko, kun tehdä uusi solmu. Sitten toinen asia on se, ehkä sitten kaikista tärkein asia, kun meillä on tässä tämmöinen vaappu ja sillä on suunniteltu ne tietyt uintiominaisuudet. Nyt jos me sidotaan siimalla, vaikka nyt umpisolmulla, tästä siima tonne nokkalenkkiin, niin se tarkoittaa sitä, että vaapun uinti kuolee täysin ja sen pyyntiarvo on silloin 0. Katsotaan ensin tämä leikarin käyttö, minkälaisia solmuja voi käyttää. Periaatteessa vaapun uintiin sillä on mitään merkitystä, että ainoa millä on merkitys on se, että saadaan tästä solmusta pitävä. Itse käytän tämmöistä hyvin yksinkertaista rapalasolmua, jossa siima puetetaan 3 kertaa päälenkin ympärille ja sitten ton päälenksukan läpi ja kiristys. Näin, tämä pitää. Isommatkin lohet taikka hauet. Jos halutaan käyttää suoraa solmua vaappuun, se on mahdollista. Ja minä itse käytän hyvin usein tämmöistä lenkkiä, koska uinti on silloin luonnollisimmillaan. Niin silloin tehdään näin. Vähän sama tyyliin lähdetään rakentamaan tämmöistä umpisolmua. Työnnetään tuolta kerran läpi. Ja taas kerran 3 kertaa pääsiiman ympäri. Lenkin puolelta läpi. Ja kiristys. Ja tässä vaiheessa on tärkeää muistaa, että otetaan nämä ylimääräiset siimat pois, koska nämä toimii veden ohjaimena. Sitä ei usko, että sillä on merkitystä, mutta sillä voi olla erittäinkin suuri merkitys. Napsastaa pihdeillä ihan tuolta juuresta pois. Nyt ohkaisen siiman kanssa uinti on kaikista luonnollisimmillaan. Näillä eväillä mennään katsomaan, miltä näyttää, kun solmu tehdään suoraan nokkalenkkiin ja kun siihen lähetetään väliä, että minkälainen ero siinä käytännössä on. Ero on aika merkittävä. Tässä ensimmäisessä esimerkkitapauksessa solmu on sidottu suoraan tuohon nokkalenkkiin ja katsotaan miltä se näyttää tuolla konkretiassa. Eli niin kuin näette, vaappu ei oikeastaan potki ollenkaan. Uinti on hyvin tämmöistä epävakaata. Se poukkoilee. Ja tästä me voidaan päätellä, että nokkalenkki tarvitsee vapaata tilaa, eli lenkkisolmun tai sitten leikarin, jotta se ui toivotulla tavalla. Solmun tekemisen muistattekin jo tuosta aikaisemmasta juonnosta. Käydään vielä kertauksena läpi. Ensin tehdään tommonen umpisolmun alku läpi nokkalenkistä, 3 kierrosta ja molempien lenkkien läpi. Eli nyt meillä on tämmönen vapaa lenkkisolmu. Näin. Niin kuin näette, lenkillä on tilaa olla siellä nokkalenkissä. Erohan on kuin yöllä ja päivällä. Tärkeimpänä seikkana ehkä se, että uinti on hyvin tommoista smoothia, sulavaa. Eli nyt kun laittelette niitä vaappuja sen siimoihin kiinni, niin muistakaa aina se leikari tai sitten lenkkisolmu. Näin, ei kun solmimaan vaan.